oli Anssi! Onko lämmintä? Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Nasta homma. Ihme äijä. Siis tuli mulle juttelemaan vaan tässä sillä, että hänen pitää hypätä tonne joku perinne ja tarjosi mulle rahaa ja näin päin pois. Niin no. Joku, en tiedä onko suomalainen vai virolainen, mutta sinne se hyppäsi. Lappeenranta, hetkinen. Toivottavasti nyt Anna topit jostain.